Morjesta vaan kaikille. Tää on Lammias Adventures. Oikein paljon tervetuloa mukaan. Mä oon tällä hetkellä Kärkölässä, täällä Kärkölän kirkonkylän kupeessa. Ja tosta kyltistä ehkä voitte nähdä, että mitä kohdetta mä menen tänään katsomaan. Eli radan rakentajien kalmisto, jonne on haudattu porukkaa 1868-1870. Lähdetään katsomaan, mitä tuolta tien päästä löytyy. Tuuhan mukaan. Täällä onkin näköjään tämmönen perinteinen puuaita. Ei ole ratakiskosta tehty niin kuin Lahdessa järven päässä. Tässä maa-ainespaikka. Tossa. Mikähän maa-ainespaikka se on? Mennään tästä sisälle. Näin. Katsotaan, tässä on infotaulu. Riihimäki, Pietari, radan rakentajien hautausmaa. Riihimäen Pietarin rautatien rakentaminen aloitettiin helmikuun puolessa välissä 1868. Liikenne Lahteen alkoi 1.11.1869 ja koko rataosuus luovutettiin yleiselle liikenteelle syyskuun 11. päivänä 1870. Rataosan pituus oli 348 virstaa, eli 373 kilometriä. Rautatierakennus ajoittui kuuden toisiaan seuranneen katovuoden lopulle. Vuodesta 1867 tuli vaikein kovien nälkävuosien pitkässä sarjassa. Hädän lievittäminen vaati runsaasti valtion varoja. Maassa väiteltiin keinoista, joilla sen aiheuttamaa työttömyyttä voitaisiin lievittää. Lopulta päätettiin aloittaa ratatyöt hätäaputöinä. 17.11.1867 annettiin rautatien rakentamista koskeva keisarillisen majesteetin käsky, ja Suomen senaatti sai valtuudet ottaa tarkoitukseen 18 miljoonan markan lainan. Teoksen Suomen valtion rautatiet 1862-1912 poliittishistoriallisessa katsauksessa kerrotaan työn aloittamisesta muun muassa. Huhu rautatietöiden alkamisesta levisi pian kautta maan, ja jo 1868 vuoden alussa alkoi kotinsa heittänyttä väkeä, joka sadoin tuhansin kuljeksi etsimässä työtä ja leipää, virrata kohti näitä seutuja, joiden kautta rautatien tuli kulkea. Tämä lukuisa, suurinta hätää kärsivä mies, nais ja lapsijoukon tulva uhkasi tuottaa rakennustöiden hallinnolle suuria vaikeuksia. Nälänhädän heikentämiä ihmisiä seurasivat kulkutaudit. Asumisen ahtaus, puutteellinen hygienia edesauttoivat tautien leviämistä väen tungoksessa. Rautatierakennuksen johtokunta joutui perustamaan rakennustyön varrelle omia sairaaloita. Kärkölään tällaisia perustettiin kaksi, 15.4.1868 Tillolan Ylöstaloon ja 1.5. samana vuonna Kärkölän kirkonkylään Hinkkalan ja Heikkilän taloryhmiin. Kansallisarkistosta löydettyjen piirilääkäri Ringbomin laatimien raporttien mukaan kuolleisuus sairaaloissa oli suuri. 15.4.–28.8. 1868 välisenä aikana Ylöstalon sairaalassa kuoli 48 henkilöä, mikä oli 18,4% sairaalan sisään kirjoitetuista potilaista. Hinkkalan sairaalassa kuoli 1.5.–15.12.1868 51 henkilöä, 10,3% potilaista. Kulkutaudit ja niitä seurannut korkea kuolleisuus ei koskenut ainoastaan rautatien rakentajia,
vaan myös paikallisen asujamiston kuolleisuus oli erittäin suuri. Pelättiin, että seurakunnan oma hautausmaa pian täyttyisi. Tästä syystä perustettiin radan rakentajille omia hautausmaita. Tähän silloisen Skyttälän sotilasvirkatalon maalle perustettuun hautausmaahan on haudattu todennäköisesti ainakin edellä mainitut Ylöstalon ja Hinkkalan sairaaloissa kuolleet 99 henkilöä. Hinkkalan sairaala toimi vielä 16.6.1869 saakka. Tämän vuoden puolelta ei löydy enää piirilääkärin sairaalaraportteja. Voidaan kuitenkin olettaa, että kuoleman tapauksia on vielä sairaalan loppukuukausinakin sattunut, joten tähän hautausmaahan haudattujen lukumäärä on jonkin verran edellä mainittuja tilastoituja suurempi. Hautausmaahan haudatuista ei ole löytynyt nimiluetteloja. Työssä olleista on sen sijaan pidetty ns. Työkuntaluetteloa, johon on merkitty asianomaisen nimi, lääni ja pitäjä, mistä kotoisin. Milloin kirjattu työkuntaan, koska lähtenyt tai kuollut työssä ollessaan. Kuolleista on tehty ilmoitukset asianomaisten kotiseurakuntiin, missä kuolinpaikaksi on merkitty rautatierakennustyömaa. Perheenjäsenistä, sikäli kun heitä on seurannut työntekijää paikkakunnalle, ei ole nimiluetteloja löytynyt. On kuitenkin syytä olettaa, että heitäkin on paikkakunnalla kuollut ja haudattu tähän kolmistoon. Historian kätkemäksi harvoitukseksi jää, keitä varmuudella olivat ne katovuosien radan rakennustyömaalle ajamat, joiden kohtalona oli saada viimeinen leposijansa tässä männikössä. Rauha heidän muistolleen. Nälkävuosina, vuosina 1868-1869 haudattujen rautatien rakentajien leposia, pystyttänyt Kärkölän seurakunta 1967. Ja tää muuten näyttäisi siltä, että tää on ratakiskoa tämä. Katsotaas mitä tuolta päin löytyy, vai löytyykö mitään muuta kuin aitaa ja mäntyjä. Mä vähän veikkaan, että täällä hautausmaalla ei noita yksittäisiä muistomerkkejä oikein ole. Taas täällä on mustikan varppua jonkun verran, mutta raakileita ei loppujen lopuksi ole kovin hirveästi täällä päin. Parisen viikkoa siihen pitäisi vielä odotella, niin sit voisi olla kypsää mustikka. Täytyy kyllä sanoa, että vaikka tämmöistä erilaisista matkailuoppaista ja ylipäätään painetusta materiaalista, niin Suomen osalta mun mielestäni ei löydy hirveästi mainintoja tämmöisistä pienistä yksityisistä hautapaikoista, mutta kun oikein näitä osaa etsiä, niin kyllä niitä loppujen lopuksi löytyy yllättävän paljonkin mun mielestä. Ja mun mielestä nämä niinku kuvaa aika hyvin sitä niinku entisajan ajattelua, nämä tämmöiset yksityiset tai pienet jonkun tietyn ammattikunnan tai
asiakaskunnan hautausmaat. Ne kuvastaa aika hyvin sitä, että minkälaiset on ollut esimerkiksi vainajien kuljetusolosuhteet ja elämä muutenkin siihen aikaan, kun nämä on ollut käytössä. Näin esimerkkinä tämmöisistä vierailuarvoisista hautausmaista, missä mä oon itse käynyt kattelemassa, niin voisi olla vaikka se Lahden Järvenpää radanrakentajien hautausmaa, siellä kannattaa vierailla. Sitten on tuolla Tampereen kupeessa Nokialla Pitkänniemen sairaalan hautausmaa sairaalan potilaille. Sitten Orivedeltä löytyy siitä Oriveden Tredun toimipisteen nurkalta entisen leprasairaalan hautausmaa. Sitten tuolta Itä-Suomesta löytyy sieltä Rauhan sairaala-alueelta entinen Rauhan sairaalan hautausmaa. Ja sitten tuolta Loimaan vanhan kirkon paikalta löytyy yksi entinen hautausmaa. Ja sitten tuolta Jokioisilta, Jokioisten museorautatien varrelta, Santavaihteen pysäkin vierestä löytyy yksi pieni yksityinen hautausmaa, missä kannattaa mun mielestä vierailla. Ja sitten vielä jäi sanomatta, Tampereen seudulla on sitten näitä vauraampien sukujen hautausmaita ainakin 3 kappaletta. On se Notbeckien hautausmaa Lielahdessa, mikä on todella vaikuttava näky. Sitten on toi Pääksyn kartano hautausmaa Kangasalla ja sitten kans Kangasalla on toi Liuksialan kartano hautausmaa. Ja yksi todella vaikuttava, se on ehkä tämmöinen vähän samantyyppinen kuin nämä radanrakentajien hautausmaat, tosin aika paljon pienempi paikka, on tuolla Lavialla oleva punakaartilaisten hautausmaa tai keskellä metsää. Tämmönen paikka tuli nähtyä tänään. Jos sä oot liikenteessä täällä Kärkölän kirkonkylän suunnalla, niin mun mielestä kannattaa ehdottomasti muistaa tää radanrakentajien kalmisto täällä Kirkonkylän kupeessa. Tää on todella puhutteleva paikka. Ja todella hieno paikka omalla tavallaan. Ja tänne on myös todella helppo saapua. Tuohon saa auton käytännössä aivan viereen. Se mikä on huomionarvosta, niin Googlen navigaattori ainakin ajattaa jonkun verran väärin. Siitä Googlen navigaattori ilmoittamasta paikasta kannattaa ajaa vielä semmonen 300 metriä vielä eteenpäin, niin pääsee tuohon oikeaan risteykseen. Mä jatkan tonne autolle
etin jostakin oikein hyvän ruokapaikan ja menen sinne syömään. Ja me nähdään seuraavassa videossa, kuulkaa. Se on morjes.